Hyvät naiset ja herrat, tämä on ylilyönti. Punaisessa kulmassa Turun ylpeys, Jani Mesikämmen. Ja häntä vastassa Stadin jättiläinen Jaakko Dalpakka. Uusi vuosi on alkanut myös kamppailu-urheilun saralla vauhdikkaasti. UFC:ssä oteltiin ja niin myös Kanadan maalla ammattinyrkkeiltiin. Ylilyöntipodcastin alkuviikon agendalla siis katsaus taaksepäin vähän vilkuillaan, että mitä siellä vuoden ekassa oikeassa isossa viikonlopussa on tapahtunut. Ennen kuin mennään sinne, niin muistus tosiaan, että meillä on ylilyöntipodcastin puolella vähän poikkeusajat. Jani on valitettavasti sairaslomalla ja tällä kertaa maanantaina, kun podcastia nauhoitetaan varsin varhaisesti, niin olen yksin vastuussa tästä perkaamisesta, ainakin äänellisesti. Meillä on hirvittävä määrä kontribuutioita ylilyöntiperheeltä, eli ihan yksikseen en joudu kuitenkaan puhumaan, mutta tästä syystä äänessä olen vaan minä. Ne, ketkä kuuntelee ylilyöntipodcastia audiolähteessä, niin on saanut tähän podcastin alkuun kuunnella potkunyrkkeilyn maailmanmestarin Tatu Maunun haastattelun. Hieno 21-vuotias herrasmies Espoosta. Ja te, ketkä sitten videopuolella tätä podcastia seuraatte, niin näette tämän saman haastattelun erillisenä videona. Se on helpompi sitten videona, ne pitää erikseen. Tatu Maunun tekniikka tripla myöskin oli meillä tuossa viime viikolla, eli sekin on katsottavissa ylilyöntistudion YouTube-kanavalla, eli ne, ketkä podcastia audiona kuuntelee, niin kannattaa käydä vilkuilemassa, mille Tatu Maunun meininki näyttää. Ja tähän samaan hengenvetoon niin totean, että tällä viikolla meillä tulee myös lisää haastatteluja ja tekniikkatriplaa. Sunny Bramfors tänään maanantaina on kuvaukset ja katsotaan, että missä kohtaa ne saadaan sitten julki. Eli ei potkunyrkkeily, vaan vapaattelun U21 ja U18 maailmanmestari ylilyöntistudion vieraana, eli kärkykää sitä. Okei, ja tästä me voitaisiin lähteä sitten päivän ihan oikeaan agendaan. UFC avasi vuoden 2024 aika vauhdikkaasti, mutta kuitenkin vaan Apexissa. Tuttu tapa, vuoden ekat 1-2 tapahtumaa, niin vähän pienempiä ja haetaan sitten kierroksia ja rasvataan konetta ensimmäistä numerokorttia varten. Ensimmäinen numerokortti on muuten tällä viikolla ja se on Kanadassa, mutta puhutaan siitä sitten viikon toisessa podcastissa. Fight Night tosiaan oli Las Vegasissa ja siellä pääottelussa nähtiin kevyen raskaan sarjan Magomed Ankalaev ja Johnny Walker. Uusinta kohtaaminen syksyllä, miehet oli jo häkissä, mutta silloin ottelu päättyi laittomaan polveen ja tuloksena oli no contest. Ja nyt sitten otettiin uusinta. Ja matsihan oli räiskyvä. Se kesti toiseen erään ja voittajana sieltä itselleen tai tiensä voittoon kairasi Venäjän Magomed Ankalaev. Otetaan tästä heti vähän kommentteja. Ylilyöntiperheeltä niin saadaan keskustelu avattua myös matsien puolelta. Lappalaisen Henkka, meidän yksi nyrkkeilykirjanvaihtaja, toki aktiivinen vapaatteluseuraajakin, niin antaa omat topit ja flopit ja toppeihin tänne iltaan. Mitäs muutakaan kuin Jim fucking Miller, Juko Lautamikä Seppä, voitto numero 26 UFC:ssä ja ottelu numerolta 43. Ja eikö ollut nyt näin, että tehtiin historiaa siinä, että eniten voittoja UFC:ssä on nyt Jim Millerillä ja loistavaa pitkäjänteistä työtä itärannikon partanaama tekee. Ja yhdessäkään näissä otteluissaan 43 ottelun aikana niin ei ole kertaakaan jäänyt painoista Miller, eli siinäkin aika loistava esimerkki nuoremmille. Ja nyt
nappasi sieltä sitten toista konkarista kuristusvoiton. Millerin ottelu meni kolmanteen erään ja tosiaan bravuri takakuristus ja Meksikon Gabriel Benitez joutui siihen sitten taputtamaan. Oli oikeastaan koko ottelun ajan matsi aika tasainen, mutta Miller oli hienokseltaan kuitenkin koko ajan edellä ja Benitez jäi vähän jalkoihin. Henkka jatkaa sitten flopeilla tonne suoraan pääotteluun. My Boy Johnny, aina ollut herran junassa ja kyllähän se koko kevät mureni yhdessä silmän räpäyksen, kun aamusella matsia katseli ja näki, miten robottimainen Ankalaev veteli korville. Ja Ankalaev muuten ansaitsee Henkan mielestä tittelin matsin. No, ei kai siinä, kun Walker uuteen nousuun kesälle uutta matsia edelleen mestari Ainesta. Puhutaan lisää ihan kohta tuosta pääottelusta, mutta toi oli kyllä floppia. Floppeja tulee lisääkin Henkalta. Manel Cape, Portugalin kärpäsarjalainen toisessakään pääottelussa, niin jäi puntarille. Ja ottelu ei toteutunut. Ja hänellä Henkka täältä vielä täsmää numeroita. Ollut UFC:ssä vuodesta 20 asti, 8 peruuntunut matsi. Toki kaikki näistä ei painojen mogailun takia, mutta useampi niitäkin. Ja yksi floppi vielä Andre Arlovskille, joka hävisi pisteillä dominikaanisen tasavan Valdecortesa Acostaa vastaan. Acosta ei tosiaankaan ole mikään häävi, mutta ei ole enää vanha konkari Arlovskaan. Ja Arlovski, kuinka monta vuotta hän on ollut, siis päälle 20, niin auttamatta paras tänne päivä hänelläkin on jo mennyt umpeen, mutta UFC edelleen pitää häntä rosterissa ja kuitenkin 2/3 otteluista aina voitetaan. Ei ne enää ole mitään semmoista räiskyvää tykitystä, mitä nuoremmalla Arlovskilla oli, mutta ihan tämmöinen geneerinen ottelija, mutta ei Arlovskilta ehkä kukaan odotakaan mitään, niin siinä mielessä mä en niin paljon anna sieltä hänelle riisuja, mutta ei se nyt mikään hieno matsi ollut. Hannosen Jimi, Pertteli-poika antaa täältä omia nostojaan tuonne iltaan. Farid Basharat, Taylor Lapillus, miesten kääpiösarja ja Basharat näistä veljeksistä, siis Farid, joka on Jambaa vastaan otellut, otti hienon matsin Ranskan Lapillusta vastaan ja kairasi sieltä täydän jälkeen voiton. Vauhdikas, tapahtumarikas, tekninen, ylivoimainen näytös. Jimi toteaa, että Jaakko varmaan sanoo illan parhaaksi otteluksi. Mä sanon, että kosmeettisten haittojen vuoksi niin vähäpitoinen, ettei todellakaan ole. No en mä ehkä sano illan parhaammaksi matsiksi, mutta kyllä mun mielestä tuossa oli hyviä ottelijoita ja hyviä tapahtumia ja parempi voitti. Jimikin nostaa ton Arlovski Cortesa Acosta-matsin ja toteaa, että katsomatta paskaa ja katsottunakin. Termi, mitä tullaan käyttämään, on käytetty aiemmin ja tullaan käyttämään myöhemminkin. Ja tää on ihan helppo pistää leima täällä Jimin lauseelle, että Arlovski olisi 15 vuotta nuorempi, olisi lyönyt tuollaisen mulkun mattoon. En lähde nimittelemään Cortesa Acostaa, mutta kyllä nuorempi Arlovski olisi syönyt miehen mennessään. Illan parhaita otteluita omasta mielestä on Jimin nosto Ricky Simon Mario Bautista. Todella korkeatempoinen ottelu, miesten kääpiösarjaa tämäkin. Niin kyllä toi on semmoinen matsi, mikä kannattaa katsoa ja siitä voi ottaa opiksi, että minkälaisella tempolla otteluita otellaan. Ja siitä sitten toi Simonin ja Bautistan ottelu mentiin sitten täyteen aikaan ja Bautista sen voitti. Miehet ulkonäöltään hyvin samannäköisiä, että voisi olla vaikka isoveli ja pikkuveli. Mäkisin Tero täällä vielä toteaa, että Johnny Walkerille ei tuollainen pakittelutyyli sovi, jota teki tokassa erässä. Ja tämä on itse asiassa hyvä nosto. Mä palaan siihen kohta. Ja Tero vielä lisää, että Ankalaev ei ole mitenkään tylsä ottelija. Taitava ja tarkka, laadukas, ei mikään riehuja. Tämäkin pitää paikkansa. Nyt oli Tero mun mielestä hyvät kiteytykset oikeastaan molemmista.
Ja Jimi vielä lisää tuohon Teron kommentti, että onko Ankalaev rauhallinen, tarkka ampuja. Hei, UFC vuoden ekan illan pääottelu, Magomed Ankalaev, Johnny Walker, kerrotaan se nopeasti. Walker, jättiläismäinen, kevyt, raskassarjalainen, jalat liikkuu kaikkiin suuntiin ja pyöritään ja hyöritään. Ja ensimmäisen erän aikana, kun villivarsa laukkasi ympäri kahdeksankulmasta häkkiä, paukutteli hyppy- ja pyörähdystekniikoita joka suunnalta ja Ankalaev ei oikein tehnyt mitään. Toka erä alkoi about samalla lailla, mutta pikkasen maltillisemmin Walker otteli ja toisen erän puolen välin tienoilla Walker rupesi tekemään vähemmän ja Ankalaev oikeastaan omaa liikettään ja tempoa nostaen niin pakotti sitten Walkerin takajalalle ja yksi virhe ja Walker selälle ja sieltä vielä sitten häkin laidalla maannutta Walkerin alakoukku suoraan nenän varteen ja Mark Goddard häkkituomari näki sen, että nyt osui pahasti ja Walker siellä pitelikin kasvojaan ja näki, että nenään sattui, niin Goddard pisti matsin poikki ja siinä ei ollut kellään mitään nokan koputtamista. Walker sieltä kyllä aika nopeasti onneksi nousi, että mitään sitten semmoista vakavampaa ei välttämättä tapahtunut paitsi nenälle. Että varmaan nokka on oikeasti kipeä ja kaipaa samankaltaisia korjaustoimenpiteitä, mitä meikäläisellekin on tehty. Mä oon miettinyt sitä, että Johnny Walkerin fyysiset lahjat, fyysinen koko, taidot, kaikki riittäisi vaikka ja mihin, mutta jotenkin häntä ei kiinnosta otella voittavalla tyylillä. Että hän hukkaa ne lahjansa, fyysiset lahjansa, taidolliset kyvyt, osaamiset sillä, että ei näytä vaan niinku kiinnostavan. Et kukaan ottelija ei ole täydellinen, mutta Johnny Walkerilla on tähän kevyeseen ja raskaaseen sarjaan hurjat mitat, hurja fysiikka ja osaa tehdä kaikenlaisia erikoisia potkuja ja tekee ne nopeasti ja kovaa, mutta jotenkin sitten se kokonaisuus ei vaan riitä. Ja mä väitän, että se ei ole fyysistä, vaan se on enemmän sitten tuo henkisellä puolella. Se on silleen valitettavaa, koska viihdyttävä ottelija, mutta toisaalta kaikista ei tule mestareita. Ja Johnny Walker sitten asettuu tähän sektoriin, että hän on sitä, mitä hän on, eikä sen enempää. Yksi vaihtoehto, mitä mä mietin, että voisiko ehkä vaikuttaa positiivisesti Walkeriin, voisi olla se, että jos hän ottelisikin raskaassa sarjassa, hän on mitoiltaan ihan raskassarjalaisen kokoinen, iso raskassarjalaisen kokoinen, ja sitten hänen nopea potkupelinsä ja taitavat tekniikkaansa, niin voisi ehkä sopia sinne. Samalla sitten hänen väsymyksensä ei pääsisi niin nopeasti esiin ja toisaalta sitten tekninen taito vastustajilla olisi todennäköisesti pikkasen heikompi, eli Walker voisi kokeilla sitä. Tai sitten hän on vaan tämmöinen kärkikympin ottelija, mutta ei yhtään sen enempää kevyessä raskassa sarjassa ja pystyy aina silloin tällöin osoittamaan ja ottamaan hyviä voittoja, mutta sitten taas notkahtelemaan ihan liian usein. Mutta hei, mitä sitten voittaja Magomed Ankalaev, venäläinen 19-1-listainen Ankalaev, on näistä Dagestanin ottelijoista oikeastaan kaikista vähiten painotteinen. Hän on hyvin konservatiivinen ja hyvin tarkka pystyottelija, ei tee mitään turhaa, mutta ei tee juurikaan virheitä. Osaa painia riittävästi ja on tosi kylmähermonen. Ja niin kuin tuo pojat Mäkinen ja Hannonen sitten pohti, niin tarkka ampuja ja laadukas, tarkka ottelija eikä mikään riehuja. Niin ne on semmoisia ominaisuuksia, mitä mestareilta vaaditaan. Walkerin sekoilut, vaarallisetkin tekniikat, ne ei saanut silmiä räpsymään Ankalaevilta. Se on jo itsessään aika hieno saavutus. Magomed Ankalaev tällä hetkellä, en tiedä onko UFC päivittänyt rankinglistaa, on ilmeisestikin, niin hän löytyy sieltä 3. Hänen yläpuolellaan on
Iiri Prohatska, Jamal Hill ja sitten Alex Pereira. Ja Ankala ihan hyvin voisi olla mestaruusottelussa, mutta tässä taitaa olla vaan semmoinen tilanne, että Ramadan koputtelee jo ovella, niin se pitää sitten Ankalaevin pois salilta ja sieltä sitten vasta pääsee ottelukuntoon ehkä joskus loppukesästä tai jotain sen suuntaista. Toki en pysty tietämään, mutta tämä varmaan jarruttaa seuraavan matsin buukkaamista. Mutta mielelläni näkisin Ankalaevin sekä Prohatskaa, Jamal Hilliä tai Alex Pereiraa vastaan. Kaikki näistä kävisi mulle, mutta Pereiraa vastaan olisi tosi kiva nähdä. UFC Fight Night tosiaan tarjosi tämän Jim Miller, Gabriel Benitez historiallisen ottelun, missä Miller meni UFC voittojen määrässä tilastokärkeen. Muitakin hyviä otteluita tosiaan nostattiin, tosiaan toi Basarat Lapiluu ja sitten oli toi Simonin ja Bautistan ottelu. Mutta mun mielestä voisi ihan vaan ton illan avausmatsin Joshua Vanin ja Felipe Bunes ottelu mainita, joka päättyi tokan erän loppuun Joshua Vanin voittoon. UFC-debytantti Felipe Bunes, huikean mittainen kärpäsärjäläinen, pääsi roiskimaan hyviä osumia ja piti Vania hetkittäin pulassa. Ja Vani, joka on hitaasti lämpeävä, niin näytti, että pääseekö missään kohtaa mukaan otteluun, mutta kyllä pääsi ja tako sitten hienon keskeytysvoiton. Ja tämä Joshua Van 10-1 listainen ottelija, niin kannattaa laittaa seurantaa. Myanmarissa syntynyt, mutta Jenkeissä asuu ja vissiin ihan kasvanutkin Jenkeissä. Että hänen koko ammattilaisuransa on oteltu Pohjois-Amerikassa. Se on alkanut vuonna 2021 ja sitä ennen sitä amatöörinä 20 ja kaikki nämä matsit on käyty Jenkeissä. Mutta The Fearless Joshua Van, hieno lisä tänne UFC:n kärpäsarjaan. Kärpäsarja elää ja voi hyvin, joten pistäkää sieltä nimi talteen, niin kuin sanotaan. Kuuntelet Ylilyönti-podcastia. UFC ei ollut ainoa, mikä aloitti vuoden 2024 vauhdikkaasti. Myös ammattinyrkkeilyn puolella nähtiin ensimmäinen todellinen iso ottelu. Light heavyweight painoluokka, eli raskas keskisarja, Beterbiev vastaan Smith, eli Venäjän Artur Beterbiev, kolmen liiton mestari, kohtasi sitten haastajana britti Liverpoolin lädin Callum Smithin. Pelissä oli siis IBF, WBC ja WBO-liiton vyöt ja WBA-liiton vyö. Hän on sitten Dimitri Bivolilla. Palataan siihen vähän myöhemmin. Ylilyöntiperhe viime viikolla itseni mukaan lukion pikkasen vähän ennusti, että Smith pystyisi pitkänä ulottuvana ottelijana, taitavana ja kovana iskijänä haastamaan Beterbieviä tai ainakin antamaan haasteita ja tekemään ottelusta ennakkoasetelmia vaikeamman. Mutta me oltiin kaikki täysin väärässä. Ottelun ensimmäiset 10 sekuntia suurin piirtein näytti sen, että kuka siellä kehässä käskee ja kuka siellä kehässä sitten seuraa. Vaikka ottelu meni kuitenkin 7. erään asti, niin oli aika selkeä, että mikä se käsikirjoitus on ja mitkä ne ottelijoiden vahvuudet on. Tuosta kun katsoo pisteitä, niin vaikka pisteitä ei tarvittu, niin 6 ensimmäisen erän aikana niin yksi tuomari oli antanut 1 erän Smithille ja 2 tuomari oli antanut 2 erää Smithille. Tämäkin on aika silleen, niin kuin voi sanoa, että ne pisteet ei sinällään kerro ihan täysin edes ottelun kulkua. Et ehkä Beterbiev antoi hetkittäin Callum Smithin päästä vähän mukaan otteluun. Ja siitä syystä sitten jossain erässä vaikka 2 minuuttia mentiin nimellisesti Callum Smithin hallinnassa, mutta todellisesti ohjat oli jatkuvasti Beterbievin käsissä. Jarkko Pitkäsen kanssa käytiin Twitterissä
keskustelua ja mä vähän lainailen sitä. Jarkolta tuli itse asiassa pitkä pätkä tähän näin ja niin on tullut myös Rantasen Petriltä ja Lappalaisen Henkalta myöskin. Meidän nyrkkeilyn vastaavat kaikki on ollut aktiivisia ja hereillä viikonlopun aikana. Toki hieno matsi oli. Ainoa vaan valitettava tosiasia on se, että sitä ei Suomessa näyttänyt kukaan. Et jälkikäteen joku onneksi oli laittanut sen YouTubeen, josta mä sen itse ihan katoin sitten jotain jonkun kautta. Mutta se on tosi valitettava, olisi kiva katsoa näitä isoimmat se ihan virallisesti ja maksaa siitä. Aloitetaan tästä Jarkko Pitkäsen kommentista. Arthur Beterbiev on todellinen boogeyman. Ei ollut mitestä pysäyttäjäksi. Beterbievin jatkuva paine, hyvä jabi, iskuvoiman kumuloituva vaikutus erien myötä taittavat vastustajia yksi toisensa jälkeen. Beterbiev liikkuu yllättävän hyvin, vaikka näyttää kankealta. Tuossa lauseessa on hyvin kiteytetty monta asiaa. Et Beterbievin olemus on jopa vähän sun patsasmaisen jäykkä, mutta siinä on tarkoituksenmukaisuutta. Ja siinä ei sitten taas ole mitään turhaa. Nämä huhut Beterbievin otteesta, niin nämäkin on Jarkolta. Beterbievin treeneistä ja sparreista liikkuu tarinoita. Suomalaiset kertovat hänen hinkanneen oikean käden iskuaan seinätyynyllä loputtomasti. Brittien superraskaan sarjan kaveri kertoi Beterbievin murjoneen hänet sparrissa. Ja näitä tarinoita ilmeisesti löytyy lisää. Beterbiev on itse kommentoinut, olisiko ollut Top Rankin tai jonkun Twitterissä tai jossain sosiaalisen median tilillä omaa esitystään, että vaikka hän on 39-vuotias, niin vapaasti suomena hän englanninkielistä lausuttaan, että lausuntoaan, että hän on opiskellut Moskovassa yliopistossa, hänellä on hyvä kurinalaisuus ja nukkumaan 10:00, herää 6:00, treenaamaan, opiskelee ja sitten kun nukkuu hyvin, syö hyvin ja harjoittelee hyvin ja juo pelkkää vettä eikä sekoile, niin homma menee hyvin. Myös 39-vuotiaalla Beterbievillä. Pekka Mäki antoi tuolla Jarkon kommenttien kupeessa niin vähän risuja sitten Callum Smithille, eli pitkä 17 kuukauden ottelutauko näkyy, auttamatta se näkyy, ei sille mitään voi. Pekka epäili, että mestaruustasolla on löydettävä se motivaatio ja halu harjoitella, varmaan myös otella ja vielä päättää, parempaakin Smithia on nähty ja Buddy McGirt kulmassa ja useampi pistäisi, että Buddy McGirt ei mukaan olisi hyvä kulmassa. Itse kyllä pidän Buddy McGirtia hyvänä valmentajana. Buddy McGirt hän tuli ja keskeytti ottelun, ettei Callum Smith ota turhaa tälliä. Mennään taas meidän ylilöintiperheen kommentteihin. Lappalaisen Henkka lähtee purkamaan. Voi vitsi, mikä mutanttimonsteri Beterbiev on. Kalumilla ei ollut mitään jakoja. Parin erän jälkeen näki, että Beterbiev puskee läpi. Mä olin sitä mieltä, että se näki jo ekan 10 sekunnin ajan. Tai oikeastaan ekojen lyöntien iskojen vaihtojen jälkeen. Beterbiev näytti heti, että hän on kukkotunkiolla. Tämä on hyvä lisä, että ei teknisesti kauneinta, mutta sitäkin väkivahvempaa tekemistä. Henkka antaa myös Smithin coachille, Buddy McGirtille, propsit, että keskeytti ottelun ajois viisaan ja kokeneen coachin pelisilmää. Ja tässähän Henkka sitten tietenkin huutelee niin kuin koko nyrkkeily kansa, että Beterbiev vastaan Bivol vyöt kaikki samaan pakettiin ja sitten saadaan kiistaton mestari light heavyweight, raskas keskisarja sinetöityä. Henkka vielä nostaa Smithistä sen, että Smith lausunnoissaan ottelun jälkeen oli erittäin pettynyt ja surullinen ja ei mitenkään haukkunut ketään muita, mutta näki, että tappio riipas ja voisi olla mahdollista, että hän ei sanonut suoraan lopettaa, mutta miettii, että mitä tässä on vielä jäljellä ja miten siihen lähdetään. Nyt ollaan sitten vähän levossa ja huilaalla ja kerätään ajatuksia. Ja tämä itse asiassa on hyvä nosto Henkalta sitten vielä tähän, että Smith, joka on siis Liverpoolista, niin hänen veljet Paul, Steven ja Liam, kaikki on ollut
tai on ollut tai on ammattinyrkkeilijöitä. Ja nyt näyttää sille, että vuoden 2024 päätteeksi, jos Callum Smith lopettaa, niin kaikki Smithin veljekset on pois ammattinyrkkeilyn kehistä. Rantasen Petri toteaa, että Beterbiev ja Smith oli hyvä ottelu. Lopputulos oli melko odotettu, vaikka vähän itselläkin ennakkoon ajatus, että Smith voisi tehdä ottelusta hankalan. Smith on loistava ottelu, mutta ei ihan taso riitä näin kaikista terävintä kärkeä vastaan. Puhutaan näiden ottelijoiden tyyleistä sitten näiden kommenttien jälkeen vähän lisää. No itse asiassa Petri ottaa sitten tässä just tuon, että Smith pitäisi hyödyntää ulottuvuuttaan paremmin. Tässä Beterbiev valmistautuneen näköinen ja oloinen lyönti lähti rennosta ja kovaa, lyötiin ylös ja alas paljon. Tämä oli muuten molemmilla se, että molemmat löi suoria lyöntejä myös keskivartaloa. Että siellä lyötiin etumaista, takimaista suoraa tuonne pyttyyn. Ei mitään raivareita, mutta pidettiin toisen suojausta liikkumassa. Se oli aika mun mielestä semmoinen, mihin kiinnitin huomioon ottelukatsoissa molempien sitä tekevä. Ja se on ihan hyvä pitkissä matseissa. Ja kohtuu turvallista lyödä tuonne keskivartaloon. Joo, Rantisen Petrikin antaa pisteet Smithin kulmaan, kun ottelu keskeytettiin ajoissa. Ja täälläkin Rantisen Petri huutelee Beterbiev bivollottelun perään, niin kuin koko nyrkkeilykansa. Ja itse asiassa mä voisin ottaa nyt ton Beterbiev bivol spekulaation, että tuossahan tulee nyt tosiaan Ramadan ja Beterbiev varmaan viettää sitä. Bivolhan on jo allekirjoittanut Saudien kanssa sopimuksen, että olisi valmis maaliskuussa ottelemaan siellä Anthony Joshuan illassa Beterbieviä vastaan, mutta se ei varmasti toteudu. Mutta toivottavasti tämä ottelupari saataisiin sitten vaikka kesälle ja saataisiin vyöt yhdelle haltijalle. Beterbiev ja Bivol molemmat edustaa tätä neuvostoliittolaista nyrkkeilykoulua. Nykyisin tietenkin venäläistä, mutta vahvat taustat sieltä, mutta ne on täysin erilaisia. Dimitri Bivol koko ajan hyppii kahdella jalalla, askelpareilla, kevyesti ja herkästi, varsinkin isoksi mieheksi, niin tosi nätisti. Lyö rennosti, ihan kuin olisi koko ajan kädet vähän auki melkein, kun lyö. Ei ole missään tapauksessa mikään tyrmää. Ja vastaavasti Beterbiev on, ei jäykkäliikkeinen, mutta aika tasaisilla askelilla astuu lähelle. Ei lyö räjähtävästi, ei lyö varsinaisen nopeasti, mutta lyö kivisen kovaa. Ja ottaa paljon lyöntejä sitten tiukkaan suojaukseen. Ja vähän väkisin pääsee sitten etäisyydelle, missä sitten unihiakkaa jaetaan. Tosi mielenkiintoinen ottelupari. Ehdottomasti se kelpaa. Jarkko oli laittanut hei yöllä sitten vielä vähän lisää, ennen kuin päästiin nauhoittamaan, niin lisää näistä matseista. Niin otetaan ne vielä tähän, koska tämä selkeästi puhuttaa. Tulee vähän toistoa Kepekin illasta, mutta ei anneta sen haitata. Ja kiitti Jarkolle ja toki Petrille ja Henkalle myös näistä kommenteista. Jarkon mielestä Beterbiev oli hyvä. Suoriutui paremmin kuin edellisessä ottelussa Anthony Yardia vastaan. Beterbievin jabi, etenkin tässä ottelussa, oli uskomattoman hyvä. Lähtee nopeasti, eleettömästi, tarkasti ja todella kovaa. Smithin pää heilahti pari kertaa rajusti pelkästään jabista. Beterbievin jabi, etäisyyden hallinta, tasapainoinen asento, hämäykset, iskuvoima, monipuolinen iskuvalikoima, tarvittaessa yllättävän sulava liike mahdollistaa jatkuvan, mutta fiksun paineistuksen. Luonnollisesti puolustaminen noita vahvuuksia vastaan on vaikeaa. Hyvä kiteytys Jarkolta tässä. Ja toi jabi, mitä Beterbiev lyö, niin se ei ole mitenkään näyttävä. Ja se on enemmänkin semmoinen juntta. Ja Beterbiev lyö sen hirveän hyvin eleettömästi ja pääsee yllättävän lähelle lyömään sitä. Beterbievin vahvuus on jotenkin ehkä vähän semmoinen poikkeava itsepäisyys ja semmoinen jopa aika vähäinenkin liike.
silti hän käyttää noita perusiskuja. Mutta se, että monien kovalyöntisten nyrkkeilijöiden lyönnit näyttää räjähtävälleen ja viuhahtaa oikein ja kehon kieli kertoo, että nyt tulee lujaa, niin Beterbievin lyönnit on vähän kuin lyötäisi jollain jäykällä kädellä ja ne osuu välillä vähän sormilla eikä rystysillä, mutta niissä on vaan hirveästi voimaa. Ei taida, mä luulen, että Andy ehkä laittaa sitten mulle kommenttia tästä, että se kineettinen ketju ei petä missään kohtaa, että se kaikki voima sitten välittyy kuitenkin sen nyrkkiin. Jarkko on tästä Beterbievin hyökkäysvoiman lisäksi propseja puolustukselle. Beterbievhän nyrkkeilee aika korkealla suojauksella, mutta hänen keskivartalonsa kestää ja jalat kestää sen kaiken tönimisen, tuuppimisen, ennen kaikkea vastustajien lyönnit, että hän ei niistä horjahda ja pääsee sieltä sitten itse lyömään. Ja tätä samaa me ei voida sanoa Callum Smithistä. Mun mielestä tämä on tärkeä huomio, että Callum Smith heiluu ja tai liikuttaa päätä, mutta jalat on huonossa kömpelössä asennossa ja tosi helposti sitten menettää semmoisen absoluuttisen tasapainon siinä oman puolustuksen aikana, eikä pääse hirveän hyvin sieltä sitten vastaamaan. Ja se näkyy tässä ottelussa tosi selkeästi. Vaikka pää liikkuu, niin se paketti ei kestä. Callum Smith on vähän pitkäjalkainen ja kömpelö, ja sitten kun se ei käytä sitä omaa ulottuvuutta ja liikettään oikea, ehkä parhaalla mahdollisella tavalla eduksi, niin se sitten näkyy ottelun lopputuloksessa tällaisessa matsissa. Jarkko nostaa Smithin otteessa ja etäisyyden tajus samanlaista haparointia kuin Deontay Wilder oli Joseph Parkeria vastaan. Hyvä lisä. Joo, ja sitten myös kun sanoin tuosta äsken itse, että puolustaessa Smith ajautuu huonoon asentoon, Jarkko nostaa myös sen, että Smithin lyödessä ja lyöntien mennessä ohi, tai vaikka ne sun suojauksen jää etupainoiseksi, niin on vaikea sitten jatkaa hyökkäyksiä tai puolustaa järkevästi tai ylipäätään liikkuu järkevästi mihinkään suuntaan. Jarkokin mielestä Buddy McGough teki oikein keskeyttäessään ottelun 7-2 luvunlaskun jälkeen. Buddy McGirt on varmasti tarkkana nykyään omien suojattiensa kanssa. Jokunen vuosi sitten hänen valmennettavansa Suomessakin leireilyt ja kilpailut Maxim Dadashev menehtyi traagisen ottelunsa jälkeen. Tämä on kamalaa, kun urheilijoita kuolee kilpailujen päätteeksi tämän aikana. Ja varmasti on jättänyt myös entisen maailmanmestari Buddy McGirtin myös sekin jälkeensä, mutta mun mielestä se on ihan ok jälki. Siinä mielessä en sano, että Dadashevin kohtalo on hyvä, mutta se, että Buddy McGirt ei halua, että se tulee toistoa tai toisintoa tästä. Jarkko oli etukäteen viime viikon jaksossakin nostanut ton saman illan muita matseja, niin otetaan ne vielä tästä. Mä tunnustan, että mä en nähnyt tätä ottelua, mistä Jarkko puhuu, tongitaan se sitten jälkikäteen, jos se jostain vihdoin viimein löytäisi. Mark Ramsin valmennettava terminaattori, Kamerunissa syntynyt amatööri ammattilaisuransa alkupuolella Ranskassa tehnyt Christian Billy kuritti Rohan Murdochia todella rajusti. Murdochin valmentaja luovutti ottelun 6. erän jälkeen. Mark Ramsey pitää kovaa iskuisista otteluista. Beterbievin tavoin myös Billy lyö lujaa. Billy ei ole vielä hioitunut kuin Beterbiev, mutta halua ja kykyä lyödä löytyy. Tässä matsi Billy laittoi melkoisen iskujuhlan pystyyn. Jarkkohan viime viikolla sanoi, että Billy on lyhyt ja lihaksikas, on todella raamikas ja räjähtävä. Niin hyvin erilainen lyöjä, mitä sitten Beterbiev, mutta kovaa lyö. Tongitaan se, kunhan matsit nyt tulee vaan johonkin katsottavaksi. Ja sitten hei, hyvä nosto vielä tuolta esikortilta, jo ihan nimensä puolesta. Beterbiev ei ollut Kepekin illan ainoa kovaa lyövä tsetseeni, vaan illassa nähtiin myös Imam Hatayev, 6-0-listainen venäläislähtöinen ottelija. Top Rank tituleeraa Hatayevia Australian Beterbieviksi. Onhan miehillä yhteistä, mutta ehkä Top Rank myös yrittää myydä yleisölle Hatayevia australialaisen. Ehkä Venäjä
Kadyrov ja Tsetseeniä ei ole nyt kovita markkina-arvoa. Ymmärrän tämän hyvin. Katajev on kova lyöntinen ja vahva ottelija. Tokiosta olympiapronssia viime keväänä M-pronssia, eli rutinoitunut ja meritoitunut amatööri. Kun olympialaisten tavoittelu vaikutti nykytilanteessa vaikealle, niin panostus ammattilaisuraan muutto Australiaan tapahtui viime vuonna. Kepekis Katajev kohtasi puolalaisen Michal Ludwitsakin 17-13. Yksilistaisen polakin ja puolainen kauaa Katajevin kyydissä kestänyt ottelu loppui tokassa erässä. Eli Arslan Katajevin Kaima sukunimen puolesta. En tiedä kuinka yleinen nimi Katajev on sitten Tsetseeniassa. Todennäköisesti siellä on, kaikki ei välttämättä ihan samasta sukupuusta, mutta Tsetseeni taustainen. Venäjän nyrkkeilykoulu tuottaa hirveästi kilpailijoita, korkeatasoisia amatöörejä kaikkiin painoluokkiin, jotka sitten mahdollisesti siirtyy ammattilaiseksi. Yllättävän usein ne parhaat ammattilaiset sitten kuitenkin lähtee sieltä Venäjältä pois. Varmaan se tietenkin on kivempi elää jossain muualla kuin jossain Uralilla ja sitten myös markkina-arvon kasvattaminen niin on helpompaa, jos jossain länsimaissa hommiaan tekee. Mutta pistetään noin Billy ja Katajev seurantaan. Mä luulen, että meidän nyrkkeily vastaavat Rantasen Petri, Lappalaisen Henkka ja Pitkäsen Jarkko niin pitää ylilyöntiperheen kärryillä, mitä siellä tapahtuu. Ylilyöntipodcast. Kamppailukansan radio. On tullut aika siirtyä Kamppailukansan radion faksikirje tekstiviesti lähetysten puolelle. Ja ihan ensimmäisenä, vaikka ylilyöntipodcastin vuoden 2023 kertaus on jäänyt Janin sairausloman takia pois. Me ei ole nostettu vuoden ottelijoita eikä mitään, se vaatii meidän molempien läsnäoloa. Niin Masa kuitenkin laittoi vielä kertauksena vuoden 2023 suomalaisten vapaaottelijoiden ammattilaissellaisten statseja. Luetaan ne tähän, niin ne tärkeät tilastot ei katoa. 45 suomalaista seuraa edustavaa ottelijaa otteli ammattilaissäännöin. Näistä 22 otteli myös ulkomailla. Sukupuolijakauma oli yksi nainen ja 44 miestä. Valitettavan pieni on tämä naisten lukumäärä. Toivotaan, että suomalaiset gimmat, että suomalaisia naisia ja tyttöjä, nuoria naisia, tulee amatöörikehiin, sitä kautta ammattilaisiksi sitten myös kansainvälisiin kehiin. Ulkomailla oteltiin 37 kertaa. Tulokseksi jäi 9 voittoa, 28 tappioa. Aika karu tulos, että siellä ei, että se on alle 1/4, tai 1/4 ottelusta periaatteessa on sitten voitollinen, eikö se näin mene. Se voisi olla kyllä parempi, ja tuossa tilastossa varmaan aika paljon näkee myös sitten, tai oikeastaan ei se siinä tilastossa näy suuntaan taikka toiseen, mutta meillä on kahdenlaisia ulkomailla kävijöitä. On ne, ketkä lähtee sinne automaattisesti altavastaajana silleen, että menee ottelemaan Puolaa. Otetaan nyt vaikka esimerkiksi Jerry Kvarnström ja vaikka Jussi Halonen, joilla on aika vahvat tappioputket. Toki ottaa miehekkäästi ja rohkeasti kovia matseja ja saa niistä varmaan vähän maksamakkaraa leivän päälle, mutta heidän ei odotetakaan voittavan. Mutta sitten esimerkiksi Cage Warriors, jokainen suomalaisottelija on sitten Jesse Urholin, Aleksi Mäntykivi, Marko Sarasjärvi, kuka tahansa muu. Niin kaikki on siellä tavoittelemassa voittoja, niihin uskotaan, mutta niitäkin on tullut tosi huonosti. Toivon mukaan tämä vähän korjaantuu tänä vuonna. Tämän vuoden muuten ensimmäiset suomalaiset ulkomaalla käytävät ammattilaisottelut on tulossa tänä viikonloppuna, mutta siihen paneudutaan sitten viikon toisessa podcast-jaksossa, kun ennakoidaan myös sitä UFC:tä, niin otetaan samalla sitten Omran Shabanin tittelimatsi UAE Warriorsista mukaan.
Suomessa järkättiin 10 ammattilaistapahtumaa 6 promootion toimesta. Listaksi tuli 36 voittoa, 20 tappiota, 3 tasuria ja 1 no contest. Eli tässä nyt ollaan kuitenkin plussan puolella voittojen saralla, mutta yllättävän tasainen se kuitenkin on, että jos voittoja on 36 ja kaikkia muita ei-voittoja on 24, on se nyt vähän yli puolet, mut kuitenkin. Saisi ehkä tossakin olla enemmän. Toisaalta se kertoo tasaisesta matchmakingista, mikä on sitten taas semmoinen asia, mitä me täällä ylilyönnin puolella ja varmaan ylilyöntiperheenkin puolella suuresti arvostetaan. Masa jatkaa. Vuoteen mahtui 7 Suomi vastaan Suomi -matsia, 2 Suomessa käytyä ulkomaalaisten välistä matsia. Eli Suomi vs. Suomi -matsia oli vaan kuitenkin 7. Mielellään niitä näkisi enemmän ja ne voisi olla kaikki näiden muiden matsien päälle. Please, lisää Suomi-Suomi -matsia. Ne on mielekkäitä ja merkityksellisiä. Suomen lisäksi kisattiin 9 maassa. Eniten matseja ja voittoja tarjosi Ruotsi. 6 voittoa, 9 tappiota. Eniten kuokkaan tuli Isossa-Britanniassa listalla 1 ja 7. Ulkomailla promootioita oli 17, eli suomalaiset on esiintynyt 17 eri nimisessä ammattilaispromootiossa. Näistä eniten matseja tarjosi ruotsalainen Fight Club Rush, jossa on tullut 4 voittoa, 6 tappioa. Siinä on aika hyvä statsia. Se on ulkomaankehiin hyvä. Ja Cage Warriors puolestaan on tarjonnut sitten 2 ja 7. Masa vielä lisää tämmöisen knoppitiedon. Tämä on mun mielestä huikea. 93 ottelua, joissa vähintään toinen ottelijoista oli suomalainen. Ja Hamadaran, Salosta Turkuun ponnistanut vapaaottelija, on otellut 10.75% kaikista suomalaisista lippua heiluttaneista otteluista. Aika mieletön statsi hei Hamalta. Ja tietenkin ei ainoastaan tilasto, mutta aika kova vuosi Hamalta. Sinne on mahtunut voittoja, sinne on mahtunut tappioita, mutta sinne on ennen kaikkea mahtunut mielettömästi otteluita ja mielettömästi kehitystä. Hamadaralle lakki pois päästä ja toivon mukaan sama vauhti ja sama kehitys Hamalla jatkuu. Näitä tilastoja mielellään spekuloidaan aina vuoden päätteeksi tai vuoden aluksi. Ja Henkkahan onkin pitänyt meille ammattinyrkkeilystatseja. Ne oli tuossa vuoden viimeisimmissä jaksoissa sitten suomalaisen ammattinyrkkeilyn tilastot. Niitä voi käydä sieltä kertaamassa, jos ne on mennyt ohi. Ja Henkka varmasti päivittää meitä sitten niiden tiimoilta sitten pitkin tätäkin vuotta. Jatketaan Faksilaarin selaamista. Juha Koskinen nostaa uutisen Mark Huntista. Super Samoan vihjaili olevansa B-Knuckle FC:ssä loppuvuodesta. Uhka vai mahdollisuus? Hyvä olisi hänenkin laittaa kovia kokeneet aivot narikkaan, mutta toisen kautta hänen luonteeltaan toi sopiva organisaatio, jossa pitää vielä laittaa viimeiset aivosolut solmuun. Ja voi saada sitten vielä vähän fyrkkaa. Että kyllähän Mark Huntillekin varmasti raha kelpaa ja siitä mä oon ihan samaa mieltä, että jos on joitain harvoja ottelijoita, niin kuin Mike Perry, Mark Hunt kuuluu tähän todennäköisesti tähän samaan porukkaan, jolle tämmöinen B-Knuckle FC-tyylinen ottelu on toimivampaa kuin vapaa-ottelu. Ja jos muistellaan Mark Huntin entisen K1-ottelijan, selkeän vapaa-ottelun siirtyneen ottelijan alkumetrejä ja kamppailu-urheiluun, niin hänethän on potkunyrkkeilysalille värvätty jostain baarin parkkipaikat, missä hän on ollut ottaa matsia. Eli hän on ihan aidosti tämmöinen, onko se sitten niin kuin maori-kulttuurin harrastaja, joka tuolla sitten kilvan on kaduilla myllyttänyt. Ja Mäkisen Tero hei komppaa, pelottava ukko vieläkin, sen koukku kun paljalla kalahtaa mihin vaan, niin ai, ja Mark Hunt todellakin lyö hurjalla voimalla. Täällä tulee vähän nyt sekalaisessa järjestyksessä näitä uutisia tai kommentteja, mutta älkää ottako siitä itseenne. Hannos ja Jimi on lähettänyt täältä
tämä taisi olla Facebookin puolella kysymystä, että oliko toi se suomalainen B-Knuckle-matsi jo käyty, ja tämä piti olla Taimaassa. Teo Kolehmainen sen aiemmin nosti esiin, ja Jimi tosiaan kyseli Teolta, että mitä siinä kävi. Ja samalla kysyi sitä Teolta kuulumisia suunnitelmia. Tietenkin Teo on sitten itse vastannut, että on ilmeisesti muistunut väärin, ja tämä suomalaisen tainyrkkeilijän B-Knuckle paljasnyrkki matsi onkin vasta 27.1. eli joudutaan vielä pari viikkoista odottelemaan. Katsotaan sitten, ehkä Jimi, Teo sitten kertoo meille, mitä siinä on käynyt. Ja Teo Kolehmainen, tuore vapaaottelun Pohjoismaiden mestari, joka muuten aika aktiivisesti viime vuonna otteli. Syksy meni oikein vauhdikkaasti ja se päättyi sitten magan kuristamiseen. Teo Kolehmaisen suunnitelmat vuodelle 2024 Jimin kysymykseen vastaten on se, että kilpailla mahdollisimman aktiivisesti amatöörinä, tavoitteena PM, EM ja MM-kisat. Ja seuraavan kerran Teo Kolehmaisen muuten nähdään kisahäkissä Cage 6-1 tapahtumassa, missä hän ottelee jyväskyläläistä vastaan. Ja tämä on revanssiottelu. Vuosi sitten Jyväskylä herrasmies nappasi pistevoiton, ja nyt katsotaan sitten vuotta myöhemmin, että onko tilanne vielä sama. Ja kiitti hei Teolle, kun oli jaksanut itse vastata. Mä nyt otin se tänne lähetykseen tietenkin mukaan. Jatketaan Andin kontribuutiolla. Potkunyrkkeily ja kehälajien kirjeenvaihtaja Antti Sarjola pohtii seuraavaa. Kenties Israel Adesanya ja Alex Pereira menestyksen innoittamana muutama hyvä suomalainen tainyrkkeilijä on käynyt kokeilemassa vapaattelua. Daniel Forsberg ja Pock Bill ja nyt Maga Gadiev, joka ei meriteltään ole aiempia luokkaa. Yhteistä näillä on kuitenkin se, että urheilullinen tulos oli aivan surkea. Pitää paikkansa. Mutta kukaan näistä ei ihan oikeasti ole harjoitellut vapaaottelua riittäviä määriä, että voisi kutsua itseään vapaaottelijaksi. Andy kysyi, että mikä näissä meni väärin, miten tämä siirtymä tehtäisiin oikein, jos siis tarkastellaan asiaa hieman syvemmältä kuin että mitä pitää, tai että pitää opetella painimaan. Eiväthän Adesanya ja Pereirakaan mitään jujutsuvelhoja ole, mutta onnistuvat silti yleensä joko välttämään painitilanteet tai selviämään niistä. Kai sama taktiikka pitäisi olla mahdollinen alemmallakin tasolla, kun vastustajatkaan eivät ole UFC-mestareita. Niko Korventaus muuten hei vastasi tähän Andyn kommentti, otetaan sekin tähän. King of Kingsin mestari, että Korventaus kävi myös kokeilemassa vaparia, toki paremmalla menestyksellä kuin edelliset. Niko Korventaus kävi Porissa muutama vuosi sitten SM-kilpailussa ottaa yhden matsin ja jätti sitä voiton jälkeen turnauksen kesken. Antoi kyllä aikamoista tukkapölyä jollekin, en muista ketä vastaan matsi käytiin. Joku paikka tuli Nikolla kipeäksi ja sitten jätti sitten leikin sikseen. Yleisesti ottaen voisi puhua, jos ajatellaan nyt vaikka Pokkia. Pokhan ei ihan oikeasti ole yhtään treenannut vaparia eikä painia, niin eihän se voi odottaa, että sitten painitilanteessa pärjää. Mutta se, minkälaista lähtökohdista lähdetään potkunyrkkeilystä tai tainyrkkeilystä vapautta, on silläkin on vähän merkitystä. Et Daniel Forsberghän on semmoinen paikallaan seisova lyllertä, joka lyö ja potkii kovaa, joka tulee tosi helposti kaadetuksi. Se tyyli ei ole semmoinen varsinaisesti vapautteluun ihan suoraan siirtyvä. Jos ajatellaan, että vaikka Mark Huntia, niin ei Mark Huntikan tyyli ollut hirveän täydellinen vapaaottelu. Toki hän menestyi sitten aika hyvin kuin omilla vahvuuksillaan. Mutta mä väitän, että kuka tahansa näistä edellä mainituista, on sitten Korventaus, joka voitti, tai Maga, tai Pock, tai Danu, niin ihan vaan siellä perusharjoittelulla pystyisi perusvapaaotteluharjoittelulla, niin pystyisi tekemään itsestään sellaisen, että pystyisi voittamaan vapaaottelussa. Ja tämä pätee oikeasti ihan kaikkiin, että sä oot miekkailija tai kuka vaan, niin ei se ole niin hirveän ihmeellistä. Mä luulen vaan, että kyseessä on semmoinen yksinkertainen asia, että ei ole harjoiteltu. Ja
se, että jos ollaan käyty muutaman kerran jossain yhdessä treenissä, sillä ei mitään merkitystä. Että jos ajatellaan, että jos tennispelaaja käy kaksi kertaa luistelemassa, niin ei sitten tule SM-tason jääkiekkoilla. Että kyllä se vaan vaatii niitä tehtyjä tunteja. Ja ei tuommoisen hyvän potkunyrkkeilijän tai hyvän tainyrkkeilijän siitä vapaatteeksi tekeminen, ei se ole mitään rakettitiedettä. Se vaan vaatii vähän aikaa ja sitten se vaatii motivoituneen urheilijan ja sitten se vaatii tietenkin treenikavereita, järkeviä treenikavereita, jotka voi vähän sitten jeesaa siinä siirtymässä, mutta kyllä se vaatii vähän sitten älyllistä osaamista myös sieltä valmennuksesta. Että sitten sitä tehdään silleen niillä ehdoilla, mitkä palvelee tätä kyseistä tyyppiä. Mä kyllä toivoisin ihan tälleen kautta linjan, että jotain suomalaisia painijoita tai potkunyrkkeilijöitä, ihan sama, joidenkin lasin ihan oikeasti nuoria osaavia ottelijoita siirtyisi vapaa-otteluun. Niistä olisi tosi helppo lyhyessä ajassa oikeissa olosuhteissa niin tehdä ihan heti kohtuutasoisia vapaa-ottelijoita. Ja mä luulen, että joku muukin allekirjoittaa tänne, että muitakin valmentajia, jotka tätä samaa hommaa pohtii, miettii ja olisi valmiita tekemään, niin ihan takuun varmasti on. Ja heistä saa myös äärimmäisen hyviä treenikavereita, koska heillä on sitten vahvuus jollain toisella osa-alueella. Ja itse ainakin kokisin tällaisen tosi mielekkääksi projektiksi. Mutta me voidaan he itse asiassa ottaa Andy tuohon kysymykseen. Edellisessä kysymyksessä vastannut Teo Kolehmanen esimerkiksi. Teohan on siis nyrkkeilijä ja kilpailunyrkkeilyssä ja siirtynyt sieltä sitten vapaaotteluun ja opetellut sitten pikkuhiljaa sitä painia. Sehän ei tapahdu yhdessä yössä, mutta nyt kuitenkin jo pystyy ja osaa pitää itsestään sen verran huolta painin puolella, että ei joudu missään tapauksessa aina pulaa ja pystyy myös painitilanteessa vastustajia voittamaan. Eli se on täysin toteutettavissa, että se vaan vaatii sitten motia, aikaa ja valmennusta. Ja hei, Mäkisen Tero vielä lisää tuohon, tämä ehkä eniten koskettaa Danua, että Danulla ei ollut enää paloa kamppailuun. Ja tämä varmasti pitää paikkansa. Daniel Forsberg tekee 3 vuoden työtä lapsiperheen isänä, niin siihen arkeen niin tuommoinen huippukilpaurheilu on aika vaikea yhtälö, ja varsinkin jos siihen ei ole mitään semmoista suurempaa motia. Danu täysin arvostan, huippujätkä, mutta se on myös inhimillistä, että arki menee välillä edellä. Meidän elokuva-asiantuntija Apassi on lähestynyt yllättäen hieman videoita sivuavalla teemalla ja kysyy Askar Mosarovista. Mosarovista on YouTubessa dokkari ja kysymys kuuluu, miten voi olla mahdollista, että tällaista tapahtuu tämän päivän urheilus. Siis ukko käytännössä valehdellut kaiken, mitä suustaan ulos saa ja tuloksena UFC-soppari. Askar Mosarov, ukrainalaistaustainen ottelija, niin hänhän UFC-sopimuksen sai aika hyvällä listalla. Itsekin nostin hänet silloin esiin. Jo silloin UFC-debyytin otteluviikolla niin alkoi tulla puheita, että siellä listassa on jotain kupruja, mutta se koko listahan on siis kupru. Anderson on linkannut tämän YouTubessa olevan minidokkarin tuonne meidän Ylilyöntipodcastin Facebook-sivuille. Se kannattaa käydä sieltä siigaamassa, se kestä alle 10 minuuttia. Ja siinä nähdään, että minkälaista koiruutta, paskapuhetta ja sekoilua Mosarovin taustalla on. Ja se on kyllä häkellyttävää. Mutta onneksi on nyt jäänyt siitä kiinni. Ja mä luulen, että Mosarovin UFC-soppari on varmaan irtisanottu. Että kyllä UFC:n näissä pykälissä on tai sopimuspykälissä varmaan tällaisia on puututtu, ja hänhän hävisi debyyttinsä aina tappion jälkeen UFC voi antaa aina, että ei tarvitse tulla enää takaisin. Ja Pate Lundqvist tässä tosiaan kysyikin tuolla Facebookin puolella, ja sieltä löytyy se YouTube-linkki. Ehdottomasti kannattaa käydä katsomassa. Se on yllättävää. Jos puhutaan jostain vaikka Ukrainan korruptiosta, onko tämä nyt sitten jonkinlainen esimerkki siitä, mutta
tämä ehkä meidän länsimaissa, tämä ei ole niin yleistä, mutta Venäjällä ihan normaalia. Siis ja nyt ukrainalaista ei saa sitten sanoa venäläisiksi, mutta sanotaan, että entisissä neuvostomaissa niin kusettaminen on niin tavallista. Ei ole, Mosarov ei ole todellakaan ainut laatuaan. Että kyllä niitä aina niitä on. Ja kyllä mä muistan, että ensimmäisissä IMMAF-arvokilpailuissa oli, olisiko se ollut Aleksi Toivosen painoluokasta jossain, joku ammattilainen, joka ei omasta mielestään ollutkaan ammattilainen, mutta oli otellut vaikka tipiä vastaan. Tai jotain tällaista, että kyllä ne aina, kyllä tuolta seuralta, kun tulee porukkaa, niin ne on kovia kusettaa. Sille ei vaan voi mitään. Eikä tämä ole nyt mikään etninen profilointi, mutta jos koko yhteiskunta perustuu sille usein vähän niin kuin huijaamiselle ja korruptiolle ja ei millekään reilulle pelille, niin sitten sun omakin peli muuttuu aika äkkiä vähän tuommoiseksi epämääräiseksi. Pari juttua tässä on vielä, ja tämä taas kehälajien kirjeenvaihtaja Oulusta Antti Sarjola linkkaa Omran Shabanin ottelun viikonlopulta. Voidaan ottaa hyvin tämä tähän keskusteluun, ja varmaan palataan sitten viikon toisessakin podcastissa tähänkin tulokulmaan, mutta tämä on mun mielestä aika mielenkiintoinen. Mä en ajatellut tätä näin, mutta Andy, tämä on hyvä nosto. UAE Warriors 47 Arabia 13 otteluilta, jossa Omran Shaban esiintyy ottelujulisten mukaan Only for Arab Fighters. Suomessa ei edes vapaa-ottelun skidin huuruisina alkuaikana kukaan keksinyt järjestää otteluiltaa vain valkoihoiselle tai vain kantasuomalaisille. Ja hyvä niin. Ammattinyrkkeilyssäkin ihonvärisarjoista luovuttiin joskus 1900-luvun alkupuolella. Miten tällaiseen avoimeen rotoerutteluun urheilutapahtumassa pitäisi suhtautua? Tämä on hyvä nosto. Tämä on oikeasti tosi hyvä nosto. Ja tietenkään hehän ei Arabiemiraatit tässä varmasti ajattele ehkä semmoista niin kuin rasismia. Mä luulen, että totuus on se, että siellä pyritään pitämään sellaisia ottelijoita, jotka ei ole liian hyviä ja ne on paikallisia, että se paikallinenkin skene pääsisi kasvamaan ja kehittymään. Mutta kyllähän siellä helposti sinne sitten tulee näitä Dagestaneja, jotka ei sit mun mielestä ole arabeja. Ainakin aiemmin Habibin klaania siellä on ollut vaikka ja kuinka. Mutta nyt kun katsoo tätä ottelukorttia, niin nyt lippuja siellä ei Venäjän suuntaan niinkään näy. Mutta kysymys kuuluu sitten, että onko arabi vaikka bahrainilainen jo, että Bahrainin passia kantava Dagestani. Eli onko heillä sitten tämmöinen oikotie sinne. Mut tämä, että tehdään tämmöistä paikallista ammattilaispromootio, niin mun mielestä se on ihan niin kuin ok. Mutta Omran Shabanhan on syntynyt Suomessa, libanonilaiset vanhemmat. Niin onko hän arabi vai onko hän muslimi? Että onko tämä sitten niinku ajatuksen silleen, että sun pitää tunnustaa islamia? Vai riittääkö se, että sun vanhemmat on syntynyt jossain kyseisellä alueella? Vai onko tämä vaan joku lause, millä jätetään sitten tai rajataan sitä ottelijatalenttia tietyn tasoiseksi. Mut mä en ihan oikeasti henkilökohtaisesti, mä tiedän, että Andykään ei varmaan ajattele, että tähän liittyy meitä kohtaan tai jotain jenkkejä tai ketä tahansa aasialaisia kohtaan mitään semmoista suurempaa rasismia. Ja todennäköisesti tämän tarkoitusperä on kehittää arabimaiden urheilukulttuuri ja vapaattelukulttuuri, mikä on ollut tosi olematon. Ja nythän siellä alkaa sitä kehittymään. Et siinä mielessä tuolla lauseen voisi jättää sanomatta, mutta sitä politiikkaahan voi noudattaa. Ammattilaispromootiohan saa palkkaa ottelijoita, just niitä, ketä haluaa. Nämä ei mitkään olympialaiset, että sinne tulee joka maasta X määrä edustajia. Ehkä tämä lause voi kalahtaa silleen Amnestin korvaan ja
Andykin sitten paikallisena vasemmistolaisena niin kokee tämän loukkauksena. Mutta UAE Warriorsin suunta periaatteessa on ihan mielenkiintoinen ja mä arvostan Andyn nostoa, koska kyllähän tämä on aika tälleen surkuhupaisa, jos sitä näin haluaa sanoa tätä lausetta. Mutta puhutaan Omranin ottelusta sitten viikon toisessa podcastissa vähän enemmän. Ja jotta saataisiin päätettyä jakso kohtuu kevyellä teemalla, eikä mennä politiikkaan, niin Masa on bongannut tämmöisen, tai tästä on puhuttu ehkä aikaisemminkin, niin nimien yhteneväisyyden, kun suomalaisessa ammattinyrkkeilykentässä on kokenut nyrkkeilijä Samuli Kärkkäinen ja saman niminen hänen kaimonsa Samuli Kärkkäinen tai nyrkkeilee, niin pitäisikö meidän järjestää Suomessa ottelu Samuli Kärkkäinen vastaan Samuli Kärkkäinen ja minkälaiset mahtaisi olla sopivat säännöt? Olisiko sitten shakkia, otelloa, Afrikan tähteä? Oliko tämä nyt niin, että Afrikan tähtipeleikää ei enää saa mainita? Monopolia? Vai onko se liian kapitalistinen peli, kun siinä puhutaan rahasta? Mutta tosi hienoa, että kamppailu-urheilusaralla on tämmöisiä nimikaimoja ja Masa on sen nostanut esiin. Ja totta kai me ylilyöntiperheessä toivotetaan molemmille onnea ja menestystä otteluihin ja Samuli Kärkkäiselle nyrkkeilyn puolella toivon mukaan keväällä nähdään mies kehässä ja toivon mukaan tainyrkkeilyn puolella Samuli Kärkkäinen nähdään kehässä. Tämä on hauska sattuma. Hei, viikon ensimmäisen ylilyöntipodcastin anti alkaa olla tässä. Kertaan vielä sen, että tosiaan poikkeusolojen takia niin yksin jouduin tekemään tämän perkauksen. Toivon mukaan te ette loukkaantunut siitä ja ylilyöntiperhe on ollut todella rikkaasti ja arvokkaasti mukana. Ne, ketkä podcastia kuuntelee audiomuodossa, niin tosiaan sai kuunnella jo sen Tatu Maunun haastattelun tuohon alkuun, mutta te, ketkä katsotte videoa, niin tsiigatkaa se Tatu Maunun haastattelu ja miksei myös tekniikkatrippla tuolta erikseen. Ja sitten mainostuksena se, että tällä viikolla vapaa-ottelun U18-U21 maailmanmestari Sani Brännfors haastateltavana ja tekniikkatriplassa vieraana. Katsotaan, milloin Janne saa ne editoitua ja nekin tulee sitten ylilyöntistudion ja varmaan podcastin puolelle myös se haastis. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin päätetään tältä kertaa. Podcast jatkaa torstaina ja ylilyöntistudio perjantaina ennakoidaan ja katsotaan, mitä videoita saadaan sitten tehtyä. Ei muuta kuin oikein hyvää alkavaa viikkoa ja pidetään lippu korkealla ja Janille terveisenä sinne karhuluolaan. Kiitos ja moi moi!